anna mun ottaa vipua, mä lupaan, että sijoitan huolella. Muistan osinko tuoton ja PE-luvun. Tervetuloa tänne Nordnetin vipuluolaan. Täällä on tämän puljun 2 kovinta vipuveijaria, eli minä, Tuomas Tuominen ja Henri Isometsä, rakas kollegani, kutsutaan myös Vipuhenun nimellä. Minkä takia me ollaan tekemässä tämmöistä luotto- ja viputtamisvideota, niin ylipäätään Nordnetin asiakkaiden keskuudessa vivuttaminen on ollut hirveän suosittua. Taitaa olla ATH-lukemissa tällä hetkellä. Ja ylipäätään niin ollaan saatu palautetta, että pitäisi tämmöinen jonkin sortin luotto- tai vipuvideo tehdä, niin tässä sitä nyt tulee. Ja jos lähdetään ihan liikkeelle sillä, niin että mikä tämä Nordnetin luotto ylipäätään on ja miten sitä voi käyttää ja millaisia riskejä ja kaikkea tämän tyyppistä, niin käydään ne tässä läpi. Kyllä, eli Nordnetin verkkopalvelusta nordnet.fi, niin siellä on tämmöinen kohta kuin palvelut ja luotot ja lainat. Ja ylämenossa lukee jostain sitä lainat ja luotot, mutta samasta asiasta puhutaan. Ja moni tuntee myös nimen superluotto, eli samasta asiasta kyse itse asiassa. Luottosivu näyttää tältä, ja tässä on tosiaan käyty lyhyesti läpi, mitä hyötyjä siitä on, mitä riskejä siihen liittyy, ja riskit erityisesti on hyvä lukea läpi tarkasti, koska pahimmillaan luoton käyttöön voi johtaa siihen, että sun omistuksia jopa pakko myydään, jos se lähtee vähän niin kuin lapasesta, mutta huomattavia etujakin tähän liittyy, ja tosiaan korko on alle prosentin parhaimmillaan, ja 100% verovähennyskelpoisuus jne. Ja tosiaan kannattaa käydä tutustumassa palvelut, luotot ja lainat. Luotot ja lainat ylipäätään Suomessa on ehkä vähän ollut sellainen niin kuin kirosana, että ei haluta ottaa velkaa eikä haluta olla kenellekään velkaa, mutta sitten jos sä mietit sitä niin päin, että jos sä saat sen rahan tuottamaan, minkä sä otat velkaa, niin jos sä saat sen tuottamaan kovempaa kuin mitä sä maksat korkokuluja siitä, niin silloinhan se periaatteessa erotus jää sulle itsellesi. Ja sehän tässä niin kuin on ideana loppujen lopuksi. Et jotenkin tuntuu hassulta, että näitä pikavippejä ja muita ilmeisesti jengi ottaa ihan mielimäärin, meillä on hirveä määrä maksuhäiriöisiä, mutta jos luottoa tai lainaa käyttää fiksusti, eli pienemmillä koroilla, ehkä maltillisemminkin, ja nimenomaan, että se raha laittaa tuottamaan, eikä välttämättä just pikavipin kautta osta uutta autoa tai telkkaria tai jotain tämän tyyppistä, niin silloinhan tämä on kumminkin ihan järkevää. Se on just näin. Eli tämä korko korolle -ilmiö, sehän toimii myös luotoissa just, ja jos on korkea korko, niin se maksaa korkoa korolle, ja sitten helposti voi joutua ongelmiin. Ja tässä on nyt just Nordnetin luottosivulta tämmöinen lainaus, Sherwin nimimerkki Jalmos, käyttää superluottoa just tällä, että hän ostaa osinko-osakkeita, ja jos ajatellaan, että siinä on vaikka 4% osinkotuotto, 3,5, mitä tahansa, ja sitten on käytössä superluotto, ja pysytään siellä kultatasolla, jolloin se korko on prosentin, niin silloinhan Jalmokselle jää tämä erotus, eli se 2% tavallaan niin kuin ylimääräistä. Toki se luottokomponentti tuo myös riskiä, mutta jos sen pitää maltillisena, niin sehän on tavallaan, se niin kuin boostaa sitä tuottoa ajan myötä ihan merkittävästikin. Itsellä on myös tullut käytetty aika paljon siihen, että jos ei ole ollut salkussa varoja, sanotaan vaikka, että tulee joku IPO tai joku tällainen hyvä keissi, mihin haluaa laittaa rahaa sisään, niin tässä Nordnetin luotossahan on se hyvä puoli, että sun ei tarvitse maksaa mitään kuluja siitä ennen kuin sä käytät sitä. Ja sitten vasta kun luotto on käytössä, niin sitten sä rupeat maksaa korkokulujakin siitä, ja sä maksat siltä ajalta niitä korkokuluja vaan, mikä sulla on käytössä. Eli jos nyt sanotaan, että on vaikka joku keissi ja sulle tulee palkka vasta huomenna, sä haluat laittaa rahat sisään jo tänään, niin sä voit käyttää luottoa, pistät vaikka tonnin nyt sanotaan sieltä luoton puolelta ja laitat sitten seuraavana päivänä sitten rahat sisään takaisin salkkuun, niin sä maksat sen luoton ikään kuin takaisin, jolloin sä maksat vaan korkoja siitä yhdestä päivästä sille tonnille, mitä sä oot ottanut velkaa. Kyllä, just näin. Ja tosiaan se, että se tuo tämmöistä niin kuin liikkumavaraa, että sä pystyt ikään kuin hyödyntämään sitä omaisuutta, minkä sä oot kerryttänyt sinne säästämällä osakkeisiin, rahastoihin, että sä pystyt ottamaan sen käyttöön ilman, että siitä tulee heti veroseuraamuksia, jos sä myyt jotain. Ja muutenkin voi olla järkevämpää, että jos pitää niistä sijoituksistaan, niin miksi niitä tarvitsisi myydä oikeastaan, että sä voit niin kuin vapauttaa sitä pääomaa sieltä käyttöön, vaikka just IPOihin, eli listautumisanteihin. Ja tässä on myös hyvä puoli se, että luottoa voi myös nostaa niin kuin pois Nordnetin salkusta, eli sä voit vetää se saldon miinukselle ja käyttää se raha johonkin muuhun kuin Nordnetin kautta tehtäviä sijoituksia. Itsellä esimerkiksi oli semmoinen tilanne, että tuli ostettua asunto ja tartti käsirahan siihen, niin meikä nosti vaan sitten rahat tuolta Nordnetin salkusta, niin se saldo on sitten pakkasella, mä maksan korkoa siitä sen aikaa, kun se saldo on sillä miinuksella ja sain ostettua kämpän. Toki se voi nostaa sitten mihin tahansa muuhunkin, mihin ikinä haluaakaan, ostaa sitten autoa tai muuta, mutta niin kuin äsken puhuttiin, niin välttämättä tuommoinen joku pikavipin käyttäminen ja muu tämmöinen ei ole muutenkaan järkevää kulutukseen, niin ehkä myös tämmöinen niin kuin luoton maltillinen käyttö niin kuin kulutukseen, niin kannattaa vaan pitää järkipäässä siinä vaiheessa.
Kyllä, ja se on tietysti hyvä huomata, että tämä on siis ensisijaisesti tosiaan sijoituksiin tarkoitettu, ja että sitä käytetään siellä salkun sisällä, jotta se toimii se vakuus, eli omistukset vakuutena. Mutta sitä on tosiaan mahdollista nostaakin salkusta ja käyttää johonkin muuhun. Mutta sitten on tosiaan tärkeää huomioida se, että siinä voi tulla jopa vakuusvajetta tai sitä, että niinku huomioi sen, että sillä ei tietenkään ole vakuutta sillä osalla luotosta, jonka sä oot nostanut salkusta pois. Eli silloin pitää olla hyvin varovainen. Miksi käyttää kaupankäyntiluottoa? Niin voi ajatella, että useimmat ammattimaiset sijoittajat, käytännössä lähes kaikki, niillä on jonkin verran vipua. Myös Warren Buffett, joka puhuu vivuttamista vastaan yleisesti, niin kyllähän silläkin on Berkshire Hathawayn taseessa vipua käytännössä tämän niiden vakuutusbisneksen kautta. Mutta avainasia on se, että se on semmoista vastuullista, eli se, että se ei koskaan mene liiallisuuksiin, vaan se pidetään sopivalla tasolla, se vieraan pääoman osuus. No mitä se vastuullinen vivuttaminen sitten on? Joo, katsotaan. Eli täällä on tosiaan Nordnetin luottosivulta löytyy tämmöinen laske millaisen koron voit saada. Ja tämä antaa itse asiassa aika hyvin niin kuin näkemystä siihen, että mitä tavallaan Nordnetin mielestä on vastuullinen vivuttaminen. Eli siis Nordnetin palvelu oikeastaan palkitsee siitä, että salkku on hyvin hajautettu ja että sitä luotto on maltillisesti käytössä. Eli sitä paremman koron voi saada, mitä paremmin nämä ehdot täyttyy. Täällä lukee, että yksittäinen osake tai ETF edustaa enintään 20% salkun markkina-arvosta. Ja rahastoissa on itse asiassa vähän suurempi toi, että voi edustaa jopa 60%. Puhutaan siis noteeraamattomista rahastoista. Ja sitten tosiaan, että kun käytössä on enintään 20% salkun lainoitusarvosta, niin tällöin voit maksaa jopa prosentin korkoa. Jos salkun koostumus lipsahtaa tuonne hopeatasolle, eli se tarkoittaa, että yksittäinen osake tai ETF edustaa enintään 25% salkun koko markkina-arvosta, tai yksittäinen rahasto 75%, ja että käytössä on enintään 60% salkun lainoitusarvosta, niin silloin korko on 2,5%. Mikä on sekin ihan fine, että jos ajattelee, että saa vaikka 4% osinkotuottoa, niin kyllähän siitäkin jää vielä se erotus. Että tavallaan tämä kulta- ja hopeataso on semmoiset ihan hyvät, ja sanoisin, että niinku, silloin riskit on huomioitu. Peruskorkonahan tuossa on 4,85, että sitten tosiaan kyllä, jos ei niin kuin näihin kahteen kategoriaan uppoa oma salkku, niin sen jälkeen korkohan on selkeästi korkeampi, ja sitten taas just jos ehkä miettii sitä kautta, että ensinnäkin sulla pitää olla hajautettu salkku ja pitää olla vähän luottoa käytössä, niin saa paremman koron, ja silloin kun sulla on parempi korko, niin silloin myös se erotus, mikä siitä mahdollisesta tuotosta ja tästä maksettavasta korosta jää, niin silloinhan se on parempi diili myös sijoittajalle. Eli silloin, jos on se 4,85 ja jos mietitään vaikka, että keskimääräinen osakemarkkinatuotto on 7%, niin siitä jää vaan reilu 2% itselle, kun taas sitten, jos sulla on tämä 0,99, niin siinä jää sitten noin 6% itselle. Että se on selkeästi parempi diili silloin, kun hajauttaa salkun kunnolla ja katsoo, ettei sitä lainaa käytä liikaa. Kyllä, ja sanoisin just näin, että pitkällä tähtäimellä ei ole mitään järkeä olla siellä 4,85 tasolla. Se on ihan fine, että jos siellä käy välillä, että tilanne voi muuttua ja sitä korkoahan maksetaan sen mukaan, mikä se niin kuin kunakin päivänä on se tilanne salkussa. Eli se on ihan fine, että jos siellä käy välillä, mutta sitten kannattaa pyrkiä palauttamaan salkun tilanne takaisin tänne 0,99 tai 2,49. Kuten Tuomas sanoi, niin se osakemarkkinatuotto on pitkällä aikavälillä ollut siinä 6-7% paikkeilla, ja sitten tietysti vuodet on erilaisia, joskus tulee persnettoakin, ja sitten jos sulla on päälle siinä vielä tämmöinen 5% korko, niin eihän siinä ole mitään järkeä. Okei, no tässä on nyt puhuttu siitä, että millaista korkoa voisi saada, ja siellä vilahteli tämä sana lainotusarvo, ja jengi nyt varmaan ihmettelee, mikä tämä lainotusarvo ylipäätään on, niin se tarkoittaa siis sitä just, että kuinka paljon sulla on mahdollista saada vakuuksia sitä sun sijoitusta vastaan, mikä sulla salkusta jo löytyy. Ja nämä lainotusarvot, nehän muuttuu vähän sen mukaan, että minkä kokoinen firma on ylipäätään kyseessä, onko vähävaihtoinen lappu tai millainen tase yrityksellä on, minkä tyyppistä liiketoimintaa se harrastaa ja kaikkea tämän tyyppistä. Meidän luotto-osasto laskee kaikille lapuille omat lainotusarvot ja sitten tosiaan ne näkyy tuolla palvelussa, että kuinka paljon mitäkin lappua kohde voi saada sitä lainotusarvoa. Kyllä, yleisesti tämmöiset niin kuin isot tunnetut yritykset, niillä on hyvä lainotusarvo ja sitten pienemmät kasvuyhtiöt, niillä on yleensä pienempi, jos on ollenkaan välttämättä. Ja rahastoilla pääsääntöisesti on hyvät, eli korkeat, sanotaan 80% jopa. Mutta tosiaan niin täällä Nordnetin luottosivulta löytyy tietoa, miten lainotusarvot toimii. Ja niin täällä on tämmöistä havainnollistavaa kuvaa. Ja erityisesti tämä matriisi tässä kertoo aika hyvin sen, että mikä vaikutus hajauttamisella on sun salkun kokonaislainotusarvoon. Eli Nordnetin palvelussa on tämmöiset dynaamiset lainotusasteet, mikä tarkoittaa sitä, että ne voi muuttua sen mukaan, miltä sun salkku näyttää. Eli jos ajatellaan, että sulla on vaikkapa
hyvin hajautettu salkku, siellä on vaikka 15 erilaista osaketta, mutta ne on kaikki tämmöisiä matalan lainoitusasteen osakkeita, jotain tämmöisiä pieniä kasvuyhtiöitä, ja niillä olisi vain 10% lainoitusaste. Eli lainoitusaste 10%, ja sitten katsotaan, että niitä on vaikkapa se 15, jolloin yksittäisen osakkeen painoarvo on maksimissaan 10%, niin nähdään, että se lainoitusaste itse asiassa nousee 10% 40%, eli se tarkoittaa, että sun salkun lainoitusaste on 40%. Ja toisaalta sitten, jos ajatellaan toinen ääriesimerkki, että sulla on tämmöisiä vakaita isoja yhtiöitä salkussa, vaan jotain Sampo, Nordea, ja niiden lainoitusaste on täällä jossain 80 pinnan paikkeilla, niin sellaisen salkun, jossa on tällaisia osakkeita, ei tarvitse olla niin hyvin hajautettu, jotta sä saat hyvin korkean lainoitusasteen. Eli nähdään, että siellä voi olla jopa 40 pinnan painolla yksittäinen osake, mutta silti se lainoitusaste on 80%. Tässä systeemissä on just pointtina se, että palkitaan ikään kuin siitä, että se salkku on tämmöinen vakaa, ikään kuin vastuullisesti vivutettu. Että jos on tämmöisiä riskisempiä kasvuyhtiöitä, niin jos niitä on kuitenkin paljon, niin sun salkku on hyvin hajautettu ja tämä systeemi palkitsee korkeammalla lainoitusasteella, joka torjuu myös tämmöistä ylilainoitustilannetta silloin, jos pörssit menee alas. Eli jos otetaan vielä ihan konkreettinen rautalanka-esimerkki siitä, että miten tämä luotto toimii käytännössä. Eli jos alkuun lähdettäisiin sijoittamaan ihan pelkästään omalla pääomalla, sä oot laittanut tonni johonkin osakkeeseen kiinni, joka tuottaa 10%, niin silloinhan sä oot tehnyt 100 euroa tuottoa sille tonnille. Mutta sitten jos siellä on laitettukin lainarahaa ylimääräinen satku kiinni, eli se koko potti on ollut silloin 1100 euroa, ja se tuottaa sen 10%, niin silloinhan se 10% siitä 1100 eurosta on 110 euroa. Eli sä oot tehnyt 10 euroa ylimääräistä tuottoa siitä syystä, että sulla on ollut sitä vierasta pääomaa, eli lainaa mukana sillä sijoituksessa. Sitten jos otetaan käänteisesti, eli tämä homma meneekin niin sanotusti reisille, eli sä oot ottanut taas 100 lainaa siihen tonnin sijoituksen päälle, se lähteekin väärään suuntaan, eli tekee tappiota se 10%. Silloinhan se totta kai se 10% taas sitä 1100 on 110 euroa, eli silloinkin 10 euroa ylimääräistä tappiota verrattuna siihen, että jos sä olisitkin sijoittanut pelkästään omilla rahoillasi, niin silloin sä olisit tehnyt totta kai vähemmän tappiota. Vipu toimii molempiin suuntiin. Kyllä, eli sitten jos se tosiaan menee asiat niin kuin tosi huonosti, niin sä oot ensinnäkin hävinnyt sen oman pääoman ja sitten sen jälkeen vielä sulla on se velkasumma, mikä pitäisi totta kai maksaa. Eli pahimmillaan, jos sijoitukset menee ihan päin honkia, niin eka se oma pääoma sieltä tonni on hävittynä ja sen jälkeen vielä se ylimääräinen 100, mikä tässä esimerkissä oli, niin se on vielä hävittynä, joka pitäisi sitten totta kai vielä maksaa pois. Lähtökohtaisesti sijoittamissa voi menettää vaan sijoittamansa pääoma, mutta sitten kun ottaa velan mukaan, niin sitten voi itse asiassa menettää enemmän. Eli se velkapääoma on aina maksettava, voisi vaikka arvot sulais, salkku sulais. Ja sulamisesta puheen ollen, niin jos salkku tosiaan lähtee valumaan väärään suuntaan ja siellä on sitä velkarahaa käytössä, niin sitten voi tulla pahimmassa tapauksessa tämmöinen ylilainotustilanne. Niin tilannehan on siis se, että jos sä oot ottanut lainaa ja jossain vaiheessa, kun ne sun salkun vakuudet ei enää riitä kattamaan sitä sun lainaa, niin siinä vaiheessa sulla tulee ylilainotustilanne, jolloin sitten myös Nordnetilla on oikeus pakko myydä niitä sun omistuksia. Eli tietenkään tämmöinen tilanne ei ole kellekään suotava. No miltä tämä kaikki nyt sitten näyttää käytännössä tällä Nordnetin palvelussa, niin avataan Henri salkku ja käydään kurkkaamassa. Joo, eli Nordnetin verkkopalvelusta löytyy kohta sivuni, ja sitten kun täältä menee omat luotot ja lainat. Täällä on tämmöinen hyvä yleiskatsaus siitä, että missä mennään vivun kanssa. Ja tämä on tosiaan mun salkku. Eli jos lähdetään täältä vasemmasta yläkulmasta, niin siellä lukee käytettävissä. Eli se on se summa, mitä sulla on vielä käytettävissä näillä omistuksilla ja suhteessa siihen, miten paljon sä oot jo käyttänyt mahdollisesti luottoa. Ja sitten tässä alla näkyy saldo, eli se on se tosiaan, että jos luotto on käytössä, niin se on miinuksella. Ja sitten näkyy lainotusarvo, eli tämä tarkoittaa sitä sun salkun markkina-arvon lainotusarvoa. Eli sitä, että jos sen markkina-arvo on vaikkapa 300 000 ja lainotusaste on joku vaikkapa 70% keskimäärin, niin sitten se voisi olla suunnilleen tätä luokkaa. Käytännössä tämä käytettävissä oleva summa, niin sehän on se, että no mitä siellä on käytettävissä. Eli jos sun lainotusarvo on nyt tällä hetkellä toi 249 tonnia ja sä oot ottanut lainaa sitten 179 tonnia, niin se erotushan näistä on nyt sitten toi 68 tonnia. Eli se käytännössä näyttää sulle suoraan sen, että kuinka paljon sulla on vielä varaa käyttää tätä lainaa. Suurimmalla osalla asiakkaistahan toi on varmaan positiivinen tai nollassa toi saldo, eli silloinhan se totta kai näyttää sitä käytettävissä olevaa summaa sen mukaan, että paljonko siellä on sitä käteistä, plus sitten mahdollinen luotto ja laina vielä siihen lisäksi päälle.
Ja Henrillähän tosiaan, kun on tuo 179 tonnia lainaa tuolla, ja lainotusarvo tässä salkussa on 249 tonnia, niin jos tämä lainasumma ylittääkin tuon lainotusarvon, eli käytettävissä oleva summakin muuttuisi tällöin sitten myös negatiiviseksi, niin siinä vaiheessa mennään sinne ylilainotuksen puolelle, mikä on sitten se tavallaan worst case scenario, jolloin sitten mahdollisesti voi tulla pakkomyyntejä ja muuta. Toki, jos tämä ylilainotustilanne tulee, niin täältä tulee ensin ilmoitus siitä, että hei, nyt on tämmöinen tilanne, nyt pitäisi tehdä jotain, mutta jos tämä tilanne jatkuu pitkään, niin silloin niitä käytännössä meklarit rupeaa sitten myymään tuolta salkusta pois niitä omistuksia. Ja sitten kolmantena luottolimiitti, eli se tarkoittaa sitä, että mitä meidän Ruotsin luotto-osasto on myöntänyt sun salkkuun, mitä sä voit maksimissaan käyttää, olettaen, että vakuusarvot riittää. Eli käytännössä nyt tässä luotossa niin aina jompikumpi toimii kattona, että joko luottolimiitti tai sitten tuolla on lainotusarvo tuolla salkussa. Eli jos vakuudet ei riitä salkussa, niin tietenkään luottoa ei pysty käyttämään. Sanotaan, että sulla on täysin tyhjä salkku, niin silloinhan sä et voi myöskään luottoa ottaa. Kyllä. Sitten jos pysytään täällä vasemmassa reunassa, selataan alaspäin, löytyy tämmöinen korko. Ja siitä ensimmäinen rivi on nykyinen korko. Ja koska me ollaan tosiaan Tuomaksen kanssa Nordnetissä töissä, niin meillä on tämmöinen henkilökuntakorko, joka on puoli pinnaa. Mutta tosiaan, jos oltaisiin vaikka kultatasolla, se olisi 0,99. Eli sitten tulee luottosaldokohta, eli siinä näkyy paljonko luotto on käytössä. Ja sitten korkokulut tänä vuonna, eli tammikuun 1. tähän päivään, niin mä oon maksanut 283 euroa korkoja. Ja sitten vielä kertynyt korkokulu, eli tämän kuun osalta paljonko on kertynyt korkoa. Eli tässä on aika tarkasti eritelty se, että paljonko luottoa on ja paljonko korkoa on kertynyt vuoden alusta ja kuukaudessa. Ja kun aiemmin puhuttiin siitä, että sä joudut maksaa korkokuluja vaan siitä ajasta, kun sulla on sitä luottoa käytössä, niin nyt käytännössä, kun sulla on tämä 179 tonnia luottoa käytössä, niin jos sä nyt yhtäkkiä repäsisit jostain ton kyseisen summan, tallettaisit salkkuun, nollaisit ton negatiivisen saldon pois tuolta, niin sen jälkeenhän korkokulutkaan ei enää juokse. Eli se on siinä mielessä aika joustava toi luotto siinä mielessä, että sitä voi tosiaan käyttää, niin kuin aiemmin puhuttiin, niin vaikka ihan vaan päivän sisälläkin johonkin ja seuraavana päivänä laittaa rahat sinne, niin sen jälkeen ei myöskään nämä korkokulut juokse. Kyllä. Ja sitten tullaan tämmöiseen korot infoboksiin. Tässä on tarkoituksena visualisoida sitä, että missä sä oot korkotasolla suhteessa sun salkun hajautukseen, eli miten lähellä sä oot esimerkiksi kultatasoa tai hopeatasoa tai hopeatasolta tippumista sinne 485. Ja meidän kohdalla tämä ei nyt oikeastaan kerro mitään, koska tosiaan me ollaan henkilökuntaa, laskennat ei vaikuta, mutta tavallisella asiakkaalla se näyttää sen kivasti visualisoituna. Ja tosiaan meillä näkyy myös tuo aktivoi superluotto tuossa, koska meillä on se henkilökuntaluotto, mutta se voi tosiaan tuosta aktivoida. Eli jos haluat sen mahdollisuuden siihen parhaaseen korkotasoon, niin täältä löytyy tämä aktivoi superluottopainike. Ei taida olla kyllä oikeastaan mitään hyvää syytä, minkä takia sitä ei painaa, mutta se on tosiaan vaan ihan byrokraattista suista pitää vaan painaa erikseen, koska siinä kun sä haet luottoa, niin se on nimenomaan se luottosoppari, ja sitten tämä superluotto-ominaisuus tuossa luotossa, niin se on vaan eri asia, minkä vuoksi sit pitää käydä vielä täppäämässä kerran. Kyllä, niin sanottu superluotto-ominaisuus. Ja sitten on vielä tämä intraday-limiitti, joka on tämmöinen niin päivän sisäinen luotto, mikä on sitten taas vähän erityyppinen, että siinä sun on pakko aina sitten sulkea ne positiot päivän päätteeksi. Siinä mielessä toi perusluotto on fiksumpi, koska siinä ei ole sitä niin kuin velvoitetta sulkea niitä positioita päivän päätteeksi, kun intradayssa se on se, että se on nimenomaan sille päivän sisäiselle, mutta sitten tämä niin kuin perusluotto, mitä me tässä vähän niin kuin mainostetaan, niin siinä ei ole näitä samoja rajoitteita tai velvollisuuksia, eli se voi pitää sitten sen position auki niin kauan kuin haluaa, että oli se sitten vuosia tai ihan päiviä tai muutamia sekunteja, niin kaikki passaa. Jos mennään takaisin tänne ylös ja seuraavaan sarakkeeseen, eli näin paljon voit käyttää luottoa. Ja Nordnetin luotto toimii sillä lailla, että kun sulla on hyvin hajautettu salkku, niin sä et pelkästään saa sitä parempaa korkoa mahdollisesti ja parempia lainoitusasteita, mutta sä voit saada myös enemmän luottoa käyttöön. Tosin sen luottolimiitin sisällä, mutta kuitenkin. Eli jos salkku on hyvin hajautettu, niin sä voit käyttää enemmän luottoa. Ja tässä näkyy, että meikäläisellä esimerkiksi on ihan hyvin hajautettu salkku. Voisi olla toki vielä vähän paremminkin hajautettu, mutta tässä nähdään, että siellä on Googlen emoyhtiö Alphabet on suurimmalla painoarvolla, noin 11%. Itse asiassa molemmat osakesarjat. Ja tässä on tämmöinen pieni vinkki, että jos oikein tykkää jostain firmasta, jolla on 2 osakesarjaa, niin tämä on vähän awkward, mutta no joo. Joo, eli tässä näkyy piirakkakaavia ja täällä lukee alkuperäinen lainoitusarvo. Eli se tarkoittaa sitä, että jos salkku ei olisi hyvin hajautettu, niin tämä on se summa, jonka verran mä voisin saada lainoitusarvoa.
Mutta nyt kun mun salkku on aika hyvin hajautettu, niin mä saan niin sanottua lisälainoitusarvoa. Ja se näkyy tällä rivillä. Ja tämä voi olla ihan merkittäväkin osuus. Ja se liittyy just siihen matriisiin, mitä katsottiin. Eli riippuen siitä, että millaisia osakkeita rahastoja omistaa, niin sitä enemmän voi ikään kuin saada vielä lisälainoitusarvoa. Ja tässä sitten kolmannella rivillä lukee, että miten paljon sitä lisälainoitusarvoa olisi saatavissa, jos mun salkku ei olisi hyvin hajautettu. Mutta tässä tapauksessa, kun se on hyvin hajautettu, niin sitä ei ole enempää saatavissa. Ja sitten tässä on vielä tämmöinen summarivi, eli korkein mahdollinen lainoitusarvo, mikä tarkoittaa siis alkuperäistä lainoitusarvoa plus lisälainoitusarvoa, joka on siis tämä piirakkakaavio yhteensä. Ja sitten tässä kaavion vieressä on tosiaan nämä yksittäiset omistukset ja niiden osuus salkusta, niiden alkuperäinen lainoitusarvo ja sitten tämä niin sanottu vivutettu lainoitusarvo, eli se, että kun salkku on hyvin hajautettu, niin sille saa vähän enemmän lainoitusarvoa. Ja se näkyy tässä sarakkeessa. Ja sitten jos selataan alaspäin, täältä löytyy vielä korkohistoria, että miten paljon korkoa on velotettu kunakin päivänä. Eli täällä on ihan päivätasolla luottosaldot ja sitten tieto siitä, että millä korkotasolla on velotettu korkoa kunakin päivänä. Ja näissä koroissahan on se hyvä puoli, että jos sä oot käyttänyt sijoituksiin näitä, niin itse tuossa just näppäilin toissapäivänä näitä veroilmoituksia. Ja sinnehän Nordnetilta lähtee kyllä ilmoitus, että paljonko oot maksanut korkoja tästä lainasta, mutta kun ei tiedetä, että mihin sitä luottoa on käyttänyt, niin verottajahan katsoo niin kuin sijoituksiin käytettävän lainan tämmöisen niin kuin pääoman tulon hankkimisvelkana, jolloin sä sitten saat sen myös vähennyksiin, niin se kannattaa sitten verottajalle aina vaan ilmoittaa, että hei, tämä on tosiaan sijoituksia ollut käytössä tämä laina, niin sitten saa myös vähennyksiä käyttää. Kyllä, joo, se kannattaa ehdottomasti tarkistaa. Vaikka tosiaan Nordnetin järjestelmä ilmoittaa automaattisesti verottajalle kaiken, niin se kannattaa silti tarkistaa, että kaikki on oikein ilmoitettu oikealla nimikkeellä. Ja mä voisin omista sijoituksista vielä sen verran mainita, että mä oon tosiaan siirtänyt tätä luottopääomaa osakesäästötilille. Ja osakesäästötilille ei voi kytkeä kaupankäyntiluottoa, eli siellä olevia omistuksia ei voi käyttää vakuutena luotolle, mutta mikään ei estä siirtämästä silti arvo-osuustilin puolelta sitä luottosaldoa osakesäästötilille. Ja mulla on tosiaan siis luottopääomaa käytössä täällä osakesäästötilillä. Mä oon tästä itse asiassa tehnyt omalle YouTube-kanavalle joskus videonkin, että tämä niin sanottu Bullwixen internetosto. Mutta sinne on tullut uutena toi Nordnet AB, jolla ei itse asiassa ole lainoitusarvoa. Ja mä oon just ajatellut, että sille ei ole tavallaan väliä, onko se arvo-osuustilin puolella vai täällä ostilla, koska sille ei koskaan tule olemaan lainoitusarvoa, koska pankki ei voi antaa omia osakkeitaan vastaan lainaa. Niin tämmöinen juttu. Mutta että ja niin kuin näkyy, niin täällä ostilla on myös saldoa. Mä oon aikoinaan myynyt täällä vähän osakkeita, niin mä oon sen ajatellut niin, että jos esimerkiksi siellä arvo-osuustilin puolella tulisi joku isompi romahdus, tietysti se tulisi myös ostin puolella, mutta mä pystyn niin kuin hoitamaan sitä lainapääomaa sillä, että mä siirrän sitten tältä ostilta tarvittaessa sinne. Eli se toimii vähän niin kuin ylimääräisenä kassana. Tämä ei tietenkään ole mikään sijoitussuositus ja näin ei välttämättä kaikkien kannata tehdä, mutta tämä on se, miten mä oon tehnyt. Sitten jos katsotaan Henri pääsalkus vielä vähän sitä, että miten tuo luotto käytännössä toimii, niin nyt kun sulla on sitä negatiivista saldoa siellä ja puhuttiin äsken niistä koroista, eli kun siellä on negatiivista saldoa, niin sille alkaa juoksea ne korot, mitä katsottiin äsken siellä, että siellä näkyy ihan niin kuin dataakin siitä, että millä korolla on maksettu miltäkin ajanhetkeltä, niin nyt sen negatiivisen saldon päälle tulee vaan sitten aina niitä korkokuluja kuukausittain, eli ne vähän niin kuin ynnäytyy vaan sitten sinne negatiiviseen saldoon. Ja jos sä haluat maksaa tätä lainaa pois, se onnistuu ihan vaan siis sillä, että sä laitat talletuksen tuonne kyseiseen salkkuun, missä sitä negatiivista saldoa on. Sitä ei tarvitse maksaa kerralla pois, se voi maksaa osissa pois, millaisella aikajänteellä haluaa, mutta niin kauan kun negatiivista saldoa on, niin siitä kyseisestä negatiivisesta saldosta maksaa myös korkoa. Joo, eli siis kyseessä on tosiaan tämmöinen niin sanottu bullet-luotto, eli sitä voi lyhentää tekemällä talletuksen salkkuun tai myymällä omistuksia. Jos joku asia askarruttaa Nordnetin kaupankäyntiluottoon liittyen, niin täältä verkkopalvelusta palvelut, luotot ja lainat, ja sitten kun scrollaa tänne sivun ihan alareunaan, niin täältä löytyy tämmöinen kohta kuin usein kysyttyä lainoista ja luotoista. Niin täältä löytyy vastauksia monennäköisiin yleisiin kysymyksiin, muun muassa just ylilainotuksesta, mitä voi korottaa, luottolimiittiä, mitä ehtoja superluottoon liittyy ja niin edelleen. Niin täällä kannattaa käydä tutustumassa. No nyt kun me ollaan turistu tässä jonkun aikaa tästä luotosta ja ollaan itse ainakin käytetty tätä ihan enemmän tai vähemmän menestyksekkäästi ja ollaan ehkä joillekin myös myyty tämä idea siellä kameran toisella puolella, niin jos tämä luotto ja laina ylipäätään tältä Nordnetin kautta kiinnostaa, niin sehän onnistuu seuraavaa reittiä. Näytätkö meille, Henri? Eli itse asiassa ollaan tässä jo valmiina oikealla sivulla, eli se oli tämä palvelut täältä ylämenusta ja luotot ja lainat.
Ja tästä löytyy, kun selaa pikkusen alaspäin, 2 nappia, eli hae luottoa yksityishenkilönä tai hae luottoa yrityksellä. Jos lähdetään hakemaan sitä yksityishenkilölle, ensinnäkin tässä on muuten hyvä huomata, että jos on sisäänkirjoituna valmiiksi, niin tämä lomake osaa hakea valmiiksi jo sun nimet ja osoitetiedot, että sinne säästää hetken aikaa. Mutta tämä on tosiaan tämmöinen digitaalinen lomake, eli ensin syötetään sen salkun numero, johon haluat sen kaupankäyntiluoton hakea. Se ei voi olla osakesäästötili, mutta mikä tahansa arvo-osuustili. Ja tällä samalla lomakkeella voi hakea myös muutosta nykyiseen luottolimiittiin, eli jos haluaa kokeilla kepillä jäätä, että saisiko sitä korotettua esimerkiksi, tai oikeutta myydä lyhyeksi osakkeita, eli shortata. Mutta me haetaan siis kaupankäyntiluottoa, ruksataan se. Ja sitten tässä kerrotaan tosiaan nämä vaatimukset. Nordnet vaatii tämmöisiä tietämystestejä, eli jos on kyseessä joku monimutkainen sijoitustuote tai just lainotus, niin silloin pitää suorittaa tämmöinen tietämystesti, että varmistetaan, että tietämys on riittävällä tasolla ennen kuin myönnetään sitä. Eli se pitäisi tehdä tuosta klikkaamalla. Eli sitten kun tietämystesti on suoritettu, niin sitten tässä on luottosopimus, ja tämä alkaa tämmöisellä vakiomuotoisella eurooppalaisella kuluttajaluottotiedoilla. Sitten tässä on tietoa riskeistä ja sopimuksen yleiset ehdot muun muassa, niin nämä kannattaa lukea huolella läpi ennen kuin siirtyy eteenpäin. Ja sitten päästään tähän itse luottohakemusvaiheeseen, eli ensimmäisenä kysytään, että millaista ylärajaa haluaa sillä luottolimiitille, ja sanotaan, että peukalosääntö on semmoinen ehkä 3 kertaa oma pääoma. Se voi olla realistinen, mutta toki voi kokeilla, mitä he sieltä suostuu myöntämään Ruotsista. Sieltä tulee kyllä sitten salkkuun viestiä, että jos se on ollut liian korkea tai näin. Ja sitä voi toki myöhemmin myös korottaa. Eli merkataan tuohon nyt vaikka 50 tonnia. Ja sitten kysytään, että mihin tätä luottoa tullaan käyttämään. Ollaan sijoittamassa sitä Nordnet-salkun kautta. Ja sitten tulee nämä tiedot luotonhakijasta, eli siviilisäätyä ja asumismuotoa ja työsuhdetta ynnä muuta. Ja pyydetään lopuksi liittää viimeisin verotuspäätös. Viimeinen kohta jatka vahvistusvaiheeseen, eli allekirjoitetaan lomake verkkopankkitunnuksilla tai mobiilivarmenteella. Ja sitten vaan odotellaan tosiaan viestiä salkun viestikeskukseen, eli sinne tulee tieto siitä, kun se on sitten mahdollisesti aktivoitu ja voi lähteä sitä luottoa käyttämään. No niin, nyt ollaan varmaan juteltu ihan tarpeeksi tästä aiheesta, eli ollaan päästy videon ihan loppumetreille asti. Ja nyt ehkä kertauksen vuoksi, niin mitä hyötyä siitä luotosta nyt sitten mahdollisesti voi olla, niin sä voit saada kovempaa tuottoa sun rahoille tai sitten myös vastavuorosti kovempaa tappiota, jos kurssit lähtee epäsuotuisaan suuntaan. Ja liikkumavaraa, eli pystyy reagoimaan nopeasti ilman, että tarvii lähteä paniikkimyymään mitään. Ja kustannuksista, niin niitä ei tosiaan ole ennen kuin sitä luottoa käyttää. Eli jos luoton hakee salkkuun, mutta ei tule ikinä käyttäneeksi edes koko luotto-ominaisuutta, niin silloin ei myöskään tule maksaneeksi yhtään mistään mitään. Eli tähän ei kuulu mitään tämmöisiä niin kuin lainan nostokuluja tai muita hölynpölykuluja, mitä yleensä on ehkä tuolla asuntolainapuolella totuttu näkemään. Eli jos hakee luoton salkkuun ja päättää käyttää sitä, jolloin sitten myös mennään sinne negatiivisen saldon puolelle, niin sitten siitä negatiivisesta saldosta rupeaa maksamaan niitä korkokuluja, ja se on nimenomaan just siltä ajalta, kun se negatiivinen saldo siellä salkussa on ollut. Luotto on hyvä työväline, jos sitä käyttää vastuullisesti ja fiksusti, mutta siinä totta kai piilee omat riskinsä, joten olkaa varovaisia, jos nyt lähdette tätä luottoa kokeilemaan. Jes, ei muuten kuin tutkii kaupankäyntiluottosivuja ja miettii, että sopisiko semmoinen omaan salkkuun. Ensi kertaa, morjens! Moro! Mielessäni olin Vesa Puttonen, sijoitusidoli pienten poikien. Palja nauroi, mutsi tankkasi kryptoja. Nousu loppui ja mulle kerrottiin, ei tule enää vipua EVSelsiin.